Joo, kakkosrundi alkoi ja kaveri voitti nopan, mutta ei vielä ei ole vielä reagoinut siihen mitenkään, niin paussitetaan vain nyt siksi aikaa, että se tulee paikalle. Ja tämmöistä herkkua sitten tarjoilee pakka, ja tämähän nyt on sitten tietenkin mullikani, koska tässä on 5 ländiä, ja sitten kun kaikki on islandia, niin tämä on niin jo valmiiksi vähintäänkin 6 kortin käsi. En pysty kästämään näitä vihreitä kortteja tietenkään näillä vielä, ei ole hirveästi kysyttävää. Sen sijaan tämähän minä jo pidän, koska tässä on sentään molempia värejä, mitä mä tässä vaikka startin. Ja ei nyt 5 kannata tämmöistä kättä mullikorin. Ei tähän tarvitse oikeastaan nostaa vähän niin onnekkaasti noita aikaisia droppeja, niin tähän tulee jopa niin kurvahduksen mahdollisuus vielä. Niin kuin sanoin jo, kaveri pelaa vielä foresteja, että tämäkin on sitten ihan hyvä unblockable mies. Nyt kyllä oli ihan hyvin tarjoltu pakalta, ei voi kieltä. Jaha, onko täällä sitten joku toinen spider spawning pakka? Multsikin täysin missas. Mutta että tommoset kortit. Ja sielläkin sitten splashäillään, on GB, joka splashää mustaa Falcon Rat Noblen takia, ja veikkaisin, että siellä sitten on, voi olla se spider spawning, ja todennäköisesti sitten myös toi, mikä se nyt on kanssa tyyli, formaatin paras kortti se. En nyt nimeä muista, mutta se, joka tekee 2 lenturia 3 manalla ja sitten flashback on se 1B, joka just bännättiin blogista. Mähän muuten kurvahin niinku nousi 2 ja 3 dropit, että ihan hyvin kävi sitten tää. Hyvä pito oli jo. Tulee vähän tästä niinku rebuke tähän ryadiin. En tiedä mikään muu kortti tässä me auttaa. Halventaa vähän ainakin Coltreeta, jos se nyt on poistaa sitten jotenkin. No niin, tullut rebukee. Tähän onko se joku Bellringeri sijaisten tai joku muu mystinen. No, mua ei kiinnosti se, vaan pelataan tää skaappi täältä näin, ja saadaan ehkä halvennettua vielä Goldreeta. Tää näyttää ihan toistaiseksi ihan hyvältä. Se halveni yhdellä. Meni Think Twice kivasti gravelle, niin sai sittenkin vielä sitten vähän etua. Jaha, tuli sitten se swampikin sieltä, mutta onneksi tuo Noble meni tuonne gravelle, koska se on vähän sellainen kortti, mitä taas tämä UG ei ihan kauheasti pysty poistamaan. Mutta, sitten tuossa toi Cryptide Monat iski ja ei nyt ole mitään syystä piirretä Armored Scapea, että joku Hollowhand Spirit näitä voisi tulla, mutta ei näköjään tule ja kaveri on painanut F6-stakin, että en nyt ehkä ihan ymmärrä, että minkälaisen käden se on pitänyt. Mutta mulla on tullut hyvä kurvahdus taas, kun saan tuon Delverin tiskin ja sitten Think Twice vielä endissä heitettyä. Ja siellä sitten tuli joku. No tuohon nyt löytyy toi Cryptide ainakin. Ja sitten onnistutaanko Delveri sitten flippaamaan. Eihän se onnistunut, eipä tässä nyt niin montaa niitä oliko, mutta 7 keinoa flipata sen, yksi niistä on kädessä. Ne on itse asiassa enää 5 on pakassa, kun tämä Think Twicekin on tuossa. Eli silloin se nyt, valitettavasti se on 3 kreatureja tuolla gravella. Että olisi tosi kiva tietenkin nyt pelata tuo Sturmgeisti. Mutta taitaa olla niin, että on viksunta kuitenkin tuo Cryptide pelata kaverin Beginning of Combatissa ja toivoa, että siellä ei ole sitä Rangers kääkuille, se on, joka antaa Hexproofin sille. Tai sitten sitä Fage Shieldia, koska mun ei kannata sitä nyt bonesata, kun se vaan pelaa sen sitten uudestaan. Mä haluan pystyä pelaamaan Sturmgeistin ja hyökätä sillä ennen kuin toi Cagebreakers on vielä tehnyt lisää äijää. Eli tehdään mä nyt sitten niin, että
hyökätään tuolla ja toivotaan, että sillä ei sitten ole tuota keinoa counteroida tuota Griptidea. Se voi pistää mut jollekin ambush viperille ehkäpä. Koska en nyt hirveästi näe, että mikä muu kortti tässä nyt voisi niinku mulla. Siis kyllä sen varmaan kannattaa joka tapauksessa hyökätä. Vaikeita kuvitella, että se jäisi pihtaalle tätä cagebreakerissa. Ja vaikka mä nyt jotenkin kaikki monat auki. Koska vaikka mulla olisi ambush viperi, se saisi silti sitten kolme suutta tota itselleen, mikä on ihan hyvä diili. Tietenkin. Mutta sen aikaan on myssyttää, niin voi ainakin olettaa, että sillä ei ole sitten pelastavaa korttia sen cagebreakeriin. No joo, tähän itse asiassa oli tuota vallanpoikansa. Mä saan siltä vielä tuon preyponinkin pois, kun mä nyt pelaan tuon. Olettaen nyt, että sillä ei ole sitä pelastusta tuohon noin. Jes. Tää oli oikein hyvä tota, tilanteen kehitys. Nyt ei hirveästi kiinnosta, mitä se pelaa, jos ne pelaa ensi vuorolla Sturmgeistin, niin sitten se pelaa Cagebreakerissa, mutta silloin mä pystyn jo Sturmgeistilla ajamaan ja nostamaan korttia, ja tota, sitten sillä rupeaa olemaan lifeakin aika vähän, kun tämä Druadi on kuitenkin. Joo. Okei, toi nyt on tota, toi todellakin käy. Ei hirveästi haittaa tuo. Olisiko onnekas delivery? Ei oo. Ei mitään tässä menee niin hyvin muutenkin, että ei hoittaa. Raadilla ajetaan ja totta, kyllä tässä nyt, vaikka tuo kaistin vähän pieneneekin, niin mun kannattaa tätä läntiä pelata, että toi Gold Tree sitten saatais pelattua. Mä oon vasta tota yksi äijä täällä, niin se on 7 manaa tällä hetkellä. Käs nyt 2-2 ihan, ja itse asiassa se nousee tietenkin 3-3. Ja tärkeimpään on se, että se laputtaa mulle, kun se konnektaa, että eihän se. Ja käytännössä vastaan sitten, jos sillä on vastaus tuohon Sturmgeistiin, niin sitten se ei todennäköisesti nyt sitten ei mana riitä pelata sitä Cagebreakersia, että. No niin. Semmoinen sitten. No ei se mitään, se joutuu jumppaan noilla spiriteillä, että se nyt. Ainakin vähän positiivista. Sitten vaan delivery. Mä saan tämän Gold Ringin sitten pelattua, mikä on ihan hauskaa. Elikkä sitten vaan joo, Radiat, Geisti hyökkää ja tilanne on ihan hyvin hallinnassa vielä. Sitten symppaa Spiritille, että Geisti. Tässä on yksi damage, mä voin yhden kortin. Niin joo, tässä on sellainen juttu, että mä itse asiassa en voi pelata sekä Landia että tuota Gold Ringitä. Koska totta siinä käy sitten niin, että käy sitten niin, että tota. Tää kuolisi tietenkin tää Sturmgeist siihen. Mä menin mietin siis lähinnä sitä, että pelaanko mä nyt sitten vaan ton Landin. Tai ton Boneyard Worm ei käy tee yhtään mitään, sitä ei kannata pelata. Niin Landiäkään oikeastaan ei kannata, mä pyön tän mieluummin isompana. Mä saan kuitenkin ensi vuorolla pelattua sitten Land Gold Ring. Niin mä en pelaa nyt mitään, ja antaapahan nyt sitten, että vihu joutuu vähän arvailemaan, että mitä mun taas sitten on. Joka tapauksessa tuo Druadi joutuu hoitelemaan, koska vaikka se pelaisi nyt sitten sen Cagebreaker sinne, niin se ei vielä olisi kuitenkaan niin paha, että se mua pystyisi reissaamaan oletettavastikaan. Mutta se pelaa sit sen ja hyökkää tällä. Mähän teen itse asiassa nyt niin, että mä jumppaan tuolla tota. Mä kannattaa varmaan jumpata tällä Delverillä, koska mulla on todellakin 5 korttia, jotka sen flippaisi. 22 korttia.
jäljellä 5/22, eli aika pienellä todennäköisellä mä sen Delverin flippaan. Se tietenkin on tosi hyvä, jos se onnistuu. Mutta mä en halua... tietenkin voin ottaa kertaalleen noin 4 päähän. Mutta kuinka mä hyödyn sitten tästä tota... mä saan ensi vuorolla kuitenkin. Mä mietin, kun mä saan sekä Coltrin halvemmalla että sitten ton Bone Yardwormin isompana, jos mä jumppaan. Mutta ehkä mä voin tehdä sen jumpin kyllä vähän myöhemminkin. Mä otan nyt ton 4 päähän, kun mä vielä ole kuolemassa tässä näin. Noin, ja sitten tota... edelleenkään ei ole muuta hyökkäystä kuin Dryadia, Sturmgeisti. Ja sittenhän toi Monkkihan rupeaa sitten kasvaa aika piru isoksi, kun tota toi Cagebreakersi tekee lisää äijä. Mutta ei se mitään, se on käytännössä se on nyt ensi vuorolla sitten... mä enpä sen hankalaksi, mutta jos mä en pelaa yhtään mitään, jos sillä sitä on pelkkää blankkoa kädessä, niin se kuolee ensi vuorolla, koska toi nousee sitten toi Sturmgeisti 5-5. Se nousisi 5-5 ja sitten mä löysin tuolla Dryadilla ja sillä sitten se hengiltä, mutta ongelma on vaan sitten se, että jos sillä nyt on käytännössä yhtään mitään, niin sitten mä oon taas vähän liikaa jäljessä tässä. Mä taidan tehdä nyt niin, että pelaan sen verran safeisti, että mä laitan Goldreen, koska nyt sitten se ei oikeastaan voi hyökkäillä. No toi säilyy hengissä, se jää 2-2, meillä on 1 damage. Se ei voi nyt sitten oikeastaan hyökätä hirveästi, tai se voihan toki hyökätä, mutta se sitten menettää tota, Monkin tai Cagebreakersin siinä hyökkäyksessä. Ja sen pitää miettiä, ja mun vastahyökkäystä, tää on nyt letaaliäijä yksin, että pitää aina blokata. Eli tää oli vähän niinku varmempi. Jos tässä tuli joku Bones of Fate tuohon Sturmgeistiin, niin se olisi aika huono juttu. Tai sitten tommonenkin. Sehän saa sitten ensi vuorolla sen pelattua. No ei saakka, se vaatii kaksi tuota... vaatii kaksi tuota... Swampia ja se flashbacki. Okei, eli tämä nyt on ihan ok, se hyökkää noilla ja sitten... pakko on tässä blokata varmaankin näin. Mä 6 päähän. Tämä menee jännähköksi. Mitäs niin kuin ensi vuoro... ensi hyökkäys jotenkin selvitä. Eli katsotaan nyt sitten, sillä on Gravella edelleen se 3 äijää. Se hyökkää kaikille, sillä on 6-2-2 ja sitten nämä 3 muuta jätkää. Mä voin ottaa 4-2-2 läpi. Joo. 4-2-2 voin ottaa läpi kyllä, mutta tota... eli käytännössä mun pitäisi blokata sitten 5 äijää sieltä, sitähän se tarkoittaa. Se on nyt vähän ikävä juttu, koska... Hyvä huomio toi Severti Blatna, siinä ei nyt tämän kovin monta korttia ollut, jotka olisivat Coulterin saanut hengiltä. Elikkä jos mä hyökkään Sturmgeistilla, mä nostan sitten kortin. Mun pitäisi nostaa sellainen kortti, minkä mä sitten saan tota pelattua siihen. Niin kun, mun pitäisi nostaa niin 3 tai 2 mona äijä käytännössä. Ja riittää myös toi Spider Spawning. Joo. Pitäis nostaa... no, koska mä tarvitsen sen 5 blokkeria, ja mä saan nyt tällä vuorolla. Mä voin joko pelata nyt niin Survivorsin ja vaikka Bone Yardwormin tai tämän Shepherdin, jättää kaikki blokkaa. Mutta se ei olisi mitenkään hyvä juttu siinä mielessä, että kun sillä on... tuolla Monkilla on tuon Vigilance, niin mä en saa ihan hyvää vastahyökkäystä. Tässä Sturmgeisti jäisi henkiin, mä jumppaisin tuolta sitten Monkin ja mun pitäisi treidata toi Dryadikin sitten pois. Mä saisin kyllä tuon Cagebreakersin hengiltä, mutta se ei enää siinä vaiheessa auta, kun sillä olisi niin muuta niitä tukeneita
Eli jos mä pelaisin, niin ja sitten toi Geistikin tippuisi muuten vaan yksi ykköseksi siinä, että ei se tota, on pakko tehdä niin, että ja sitten tietenkin auttaisi, jos mä nostaisin ton, mikä se on se, Grasp of Phantoms. Joo, kyllä se valitettavasti nyt on niin, että tässä on hyökättävä ja nostettava hyvin. Ja se hyvin nostaminenkaan ei itse asiassa välttämättä sitten riitä. Sehän tässä on se varsinainen probleema. Mutta jos mä vaan pelannut äijät, niin se vaan niinku myöhästää mun tappiota. Kun taas nyt jos mä nostan graspin, niin mä todennäköisesti voitan sillä suoraan. Mutta joo, mä en voi hyökätä tällä dryadilla, vaan se pitää jättää blokkaamaan. Toi nyt ei ihan auta, eli mä nostan nyt sitten sitä oikeesti sitä graspia. Taas nyt mä tarvitsen 12 tulee näistä susitokeneista, joista mun pitää sitten tosiaankin blokata 2. Ja silleksi pitää kaikki nämä muut blokata. Mä tarvitsen 5 blokkeria. Joo. Mä en nyt pysty kästää kuvaa 2 blokkeria. Eli nyt pitää nostaa Grasp of Phantoms tällä näin. Niin se on tehtävä. Ja tuo ei auta mitään. Ei auta mitään toi. Harmi nyt häviää vähän tämmösiin rareihin taas, kun ensin hävittiin Olivia ja nyt tämmösen kompuun. Sitten tota, tämä näin. Ah, klaustrofobia mun oli myös autti, joka olisi auttanut, mutta se tietenkään ei noussut sitten sekään. Ja ei ole mitään syytä näyttää korttia lisäämään. En saa tuota Cagebreakerissa mitenkään olemaan hyökkäämättä, jotenkaan. Sitten vaan skuupataan. Kyllä se kaikilla hyökkää kuitenkin. 4 blokkeria ei riitä. Mä jään tasan nollaan, kun se hyökkää kaikille. Jumppaan ton ja yhden suden ja 5 suutta tiputtaa mut nollaan. Tää nyt vähän kiusallista, kun mun vakka on ihan hauska. Mut sitten tommosille korteille tietenkään ei UG:llä mahdeta, kun ei sitä poistoa ole. Taas pitää varmaan tehdä sitä samaa movie, että otetaan sisään tää Lost in the Mist. Että on esitään teoreettisia mahdollisuuksia hoitaa ne pahat äijät pois, kun voi bonesata vaikka Cryptidilla ensin. Mutta nyt tällä kertaa en tätä Dryadia ota tietenkään pois. Vaan sen sijaan sitten tota voisi ottaa pois jonkun turhemman kortin. Tämä on kaikki tietenkin ihan ok. Nyt ei pitäisikö jotakin Note of the Bonea pelata, mutta on sekin vähän vaikeaa, kun mä nyt ei. Kun se kuitenkin se Kessik Cagebreakersikin vaan tekee sitten niin paljon sitä damaakea, että siinä ei riitä, vaikka mä nostaisin tasaisin vaikka 20 lifea, niin se on äkkiä parissa vuorossa ajettu pois kuitenkin. Se Note of the Bone ei ole, se on niin kuin enemmän semmoisia vampita naitteja ja nyt VR:ää vastaan se on sitten hyvä, mutta ei ehkä juuri tuommoista. Tuommoista, mitä hänellä on. Mutta joku tästä nyt pitää ottaa pois. Ja se niinku vähän vaikuttaisi siltä, että voisiko se ottaa Lantern Spiritti. Se kuitenkin pelaa sitä valkoista, niin siellä voi olla kaiken maailman Chapel Geistia tai Voiceless Spirittiä tai sitten 1-1 Spiritti-tokeneita voi saada mistä vaan. Niin tuo Lantern Spiritti ei ehkä ottaisi niin hyvä. Otetaan se pois.